Viime kerta sai minut ärjymään ilosta. Eli hän tykkäs mun. Joo, se nautti susta. Eikä sovi unohtaa, että identiteettini on yhtä sekasotkua panelistien mielessä. Hän siis rakastaa pylväitä. Hän rakastaa pylväitä. Joo, hänellä on pylväs fetissi. Kun olen kotonani, selailen mieluusti DVD-kirjastoani, joka koostuu lähinnä omasta materiaalistani. Toisinaan saatan käyskennellä suuressa lukaalissani voittamani Jussi Patsaan kanssa. Mitä? Jussi Patsaan. Eli se on voittanut Jussi Patsaan. Missä lukaalissa? Jos oikein haluan nauttia, luen kaikki itseäni koskevat lehtileikkeet kohta lähes 2 vuosikymmentä kestäneeltä työuralta. Myös kriittiset. Mä sanon, että olen herkkä kritiikille. Olen kuin ihailemani norsut, jotka eivät unohda mitään. Mitä kirjoja siellä on? Mä katson, mitä DVD:t siellä on. Just watch me roll again. Nyt mä oon aivan skutsissa. On. Eihän Pentti Hietanen ole voittanut mitään Jussi Patsasta. Mä luulin, että sä oon jääkiekkoilija. Markus Selin. Markus Selin. Markus Selin. Eiks vois olla? Onko Markus Selin? Kuka tää on? Ostaisi pois sen naamalin näkin. Ois paljon helpompaa. Eikä! Onks mulla mitään mahdollisuutta tutustua häneen? On! Uskomattoman upea tunnelma, mutta mitä sanoo?